Oikein hyvää huomenta. Mun nimi on Ella, mä oon 17-vuotias urheilija ja tänään sä pääset mun maanantai-päivään mukaan. Mun laji on siis salibändi, mä pelaan Tepsissä ja mä oon itse asiassa just aika lailla tasan 2 vuotta sitten muuttanut tänne Turkuun. Käyn myös lukiota ja just toinen vuosi tulee päätökseen. Nyt käydään nopeasti läpi päivän agendaa. Mulla alkaa matikan koe kello 10 ja sit sieltä mä lähden suoraan fysiikkavalmennukseen, joka alkaa kello 13.30. Sen jälkeen ehditään tulla nopeasti käymään kotona, ottaa vähän lepiä ja syömään ja sit 17.30 alkaa joukkueen treenit. Oli tosi vaikea koe ja mulla jäi vähän ristiriitaiset fiilikset nyt sen kanssa, että miten se meni. Se oli toki mun koeviikon vaikein koe ja nyt se on sit onneksi ohi. Mä lähden nyt sit ajelemaan tästä seuraavaksi treenaamaan, niin lähdetään sinne. Mä oon siis pakannut eväät, mulla on nyt messiä. Mulla on täällä tuore puuro, se näyttää tältä. Tossa on vadelmia, banaania, sitten on pellavan siemenrauhetta ja tyrnijauhetta. Nyt sit seuraavaksi mä lähden tästä päikkäreille. Lähdin puoli tuntia lepäillä ja sit ruvetaan laittaa taas ruokaa ja valmistaudutaan sitten seuraaviin treeneihin. Jes, päikkärit tuli nukuttua, nyt mennään laittaa sit ruokaa. Nyt on aika lähteä sitten treeneihin. Mä hain matkalta Sofian mukaan, saadaan kaverikin treenaamaan. Treenit alkaa tänään itse asiassa joukkuepalverilla. Puhutaan vähän ensi kaudesta ja tulevista suunnitelmista. Mun päivä on nyt tullut päätökseen. Toivottavasti oli kiva olla mukana. Mun päivät oikeasti koostuu samoista komponenteista, samoista asioista, mutta ne näyttää silti usein ihan erilaisilta keskenään. Nyt vielä kaikille suurkiitos, että oli seuraamassa mun päivää. Mä toivotan kaikille oikein hyvää yötä ja hyvää huomista päivää. Nähdään taas. Moikka!